Moi! Tällä videolla käydään läpi jarrupalojen vaihto SRAMin hydraulisiin levyjarruihin. Irrota kiekko pyörästä, tässä tapauksessa etukiekko. Poista varmistusklipsi jarrupaloja paikallaan pitävästä pultista, joko kärkipihdeellä tai sormin. Ja irrota pultti 2,5 millisellä kuusiokoloavaimella. Sen jälkeen ota sormin kiinni jarrupaloista ja nosta palat pois paikaltaan. SRAMin jarruissa palat poistetaan useimmiten yläkautta. Paina männät takaisin kaliberin sisään jollain tylppäkärkisellä työkalulla tai esimerkiksi rengasmuovilla. Älä käytä metallisia työkaluja, koska ne voivat vaurioittaa mäntiä. Kun käsittelet uusia jarrupaloja, älä koske kulutuspintaan käsin. Asettele palat paikoillaan pitävä jousi paikalleen. Purista palat yhteen ja liuta ne paikalleen. Varmista, että ne menee oikein päin. Asenna jarrupalat lukitseva pultti ja varmistusklipsi takaisin paikoilleen. Sen jälkeen voit asentaa kiekon takaisin pyörään. Ja kiristä akseli oikeaan kireyteen. Purista jarrukahvaa muutamia kertoja, niin palat asettuvat paikoilleen kunnolla. Sen jälkeen olet valmis.